niin tota mä kerron... Sulla on perässä varmaan 200 Grey Dwarf. Mä kerron tää ympäri, jos olisi joku Meadows niinku tässä vieressä, niin se olisi tässä... Vittuu, näitä on paljon näitä helvetin puukkoja. Niin oli vissiin ihan mukavasti mennyt siinä. No, siinä jo on monta vaihtoehtoa. Mertsanttia! Hei, kartassa! Hei, joo, niin onkin! Oh my lord! We found a fucking merchant. Black Forestissa. Okei. Merkikkääpä se muuten sinne äkkiä. Se, no se nyt joo, näkyy no, kartassa. Se näkyy kartassa muutenkin, se menee aina kartassa. Siitä mä spottasinkin, kun se näkyy kartassa vitun kautta. Joo, jos se menee tarpeeksi lähelle, niin se näkyy kartassa. Holy shit! Täällä on tämmönen dome täällä. Mä tuun kattoo. Oh my god, vittu tää. Täällä on loksi täällä, petlaks. Eikö sillä pitää Hyder lukea? Falstein. Niin, vielä tässä on tämmönen safe zone. Tämmönen, tänne ei tuu hirviötä ollenkaan vissiin, tai jotain. Se myy Jule hat. Kato perkele, moro. Red cap in the style of house gnomes. Tää tekee se Jule päälle. Meillä on kyllä kolikeita. Tää on tää... Tää Megin Kjord maksaa 950. Ai vitsi. No... Tämä pelöty jotenkin kivuttomasti. Mitä tää puhuu? Radjadjadjadjadjad, tää nauraa meille varmaan. No siis hei, mitä jos mä löysin vaan portaalin tähän? On ne portaalikamat. No tää on meidän tukikohta, of base of operations sitten varmaan. Niinkö tähän Montanin vieressä, bruh, tähän niinkö... Nyt mä tähän meni niinkö niin hyvin, kun vaan voi olla. Mitä helvetti, okei. Nyt meillä on joku paikka, missä käyttää näitä kolikoita. Jep. Jos me nyt ei löydetä sillä main serverillä sitä... Niin voidaan vaan ottaa kolikot sieltä ja tuoda niin me voidaan vaan tulla täällä käymään. Ei siinä oo mun mielestä mitään väärää. No ei oo. Vierestä, en mä sit tiedä teidän mielipiteistä. Mikä vitun? Ei siinä oo mitään väärää, vaikka siinä olisikin jotain väärää. No se. Tässä on helppo editoida asioita. On. Mikäs se meidän tagi oli, satukko muistaa? Niin, no se. Et varmaan satu muistamaan. No ei sillä kyllä toistaiseksi nyt on niinku mitään väliä, että... Ootas. No ei se pippeli ollu. Mun mielestä mä kirjoitin se. Olisiko se ollut Elderi? Niinku Elder. Ootas. Elder pienellä. Varmaan. Mässä se oli joku yksinkertainen kyllä. Oli Elder. Oi kato. Näin. Dottin. Oi että. Ei tule perseesiin, niin nousee ylös. Nyt on Warcry on my lips. No en mä tiedä, mä haluun vaan silveriä. Don't warf. Vittu se taipuu, kato mitä vittu sä teet. Katso, että mitä vittua. Varasta slimeä. Aa, täällä on nää muutama tämmönenkin. Joo, muutama slimeä. No ei mitään, kun geimat on vaan kunnalla, niin... Nää on helppoja. No. Ei ne on muuttanut sen nimeä, ne on vaan blobeja nykyään. Ai jaa, okei. Eikö enää enemmän. Mitä tuota muuttiin fatit pois, nyt varmaan kuolla. Tää vittu on märkä, ja ne ei regeera HP:t. Joo, mä kuolen. No vittu, mä juoksen takas. Heppa. Nää on helppoja. Voi. Holy shit. Okei. Se oli reitti vissi. Vittu mä pääsin säikään äsken, kun hakkasin sitä muddy-scrappailia ja yhtäkkiä tulee niinkö, ne tota, valaistuu ne mun eessä olevat seinät. Mä en tiedä mitä tapahtuu, sitten kato taatani Wraithiin siinä ihan vittu naama eessä. Pieni semmonen niinkö kylmä hiki tuli, mutta onneksi nyt on vittu filler-hahma mun gearillä. Hello and welcome to the, how to make, launching 5 seconds. Okay, so what you wanna do is first go to the fridge, grab the kinkkujuusto kolmio leipä.
And there you go. No, he wouldn't. Follow me for more tutorials. Holy shit. No niin. Kling kling. Ai, en mä kuole tää trollille varmaan. Kyllä mä löön nyt fiistiks, mä menen tähän defenille. Tuun pian takas. No siinä on nyt viimeinen uuni. Vittu kun on kaukana toisistaan, mutta ihan vitu yes, sama. Taas. Nyt on voima vitu valaamiset tulilla. No. Eitä, siis kyllä tässä pystyy vissiin päivälläkin nukkua tässä pelissä. Okei. Okay. Vähän hiiltä tuloa on mä vielä. Mä kuulet vähän sihisee siellä. Meillä on rampe 4 smelteriä ja 4 charcoal furnacea tuossa pihassa nytte. Täällä on vähän hiiltä, bro. Joo, antaa. Mä en halua kävellä sieltä, tulee vittu kauhean Narnia vittu. Hiiltä vaan invi täyteen samaa, miten. Nyt lähetään vaan vuorille. No lähetään. Aha, wolfit hyökkää samaantien. No on kiva. Jaa. Sä niinku lähit vittu no. Mä menemään. Selvä homma. Kai ne sit vaan instaa mut. Hei, täällä on muna. Oho. Otetaanko talteen? No otetaan talteen, ei tarvi sitä huolehtia. Mut kyllä meillä kultaa varmaan riittää sen verran. Mä nyt ostan ton fishing niin saadaan tolle vähän parempaa ruokaa tonne vuorille. Joo. Haluan muutenkin testaa kalastamista tässä pelissä. Mäpäs meen käymään kalassa. Mä tuun mukaan. Oli right. No niille fish. Let's see. Aika iso on fishing rodi. 3 metriä. Oota se. Hyvä heitto, bro. 4 metriä. Eikö sä pystyy charge? No siinä oli vähän voimaa siinä heitossa. Kisko. Jos se on superhuman strength, niin kyllä sä nyt herran jumala sen jaksat. Miten vittu tätä pitää kelata? Okei. Okay. Mulla loppuu kyllä stamina koske. Aa, siellä on lefishe oho koukussa. Lost catch. Joo, koska mä en tajunnut miten toi toimii. Mä heitän sinne baitin. Yes, mä heitän sinne peuran pää, ehkä ne siitä tykkää. Ei, tää ei kyllä niinku... Ei stamina vaan riitä. Sieltä tulee lefishe. Jaha. Saitko lefishe? Joo, sain lefishe. Oh my god. Hyvä Hilde, vedä! Se kyllä ui kovaa vastaan. Vedä! Voitaisko me teamuppaa tässä silleen, että mä hyppään sen kalan perään, kun sä saat sen... Sä voit vaan legit nappaa sen siitä, vittu, kun siinä tulee kalaa, niin sä voit vaan painaa E:tä ja se nappaa sen. Ota kalaa, niin mä hyppään vittu käsirysyllä. Mä sain se. Sen. Sain. Nice. Otin kyllä falling damage jostain syystä. Otit, mä katoin kans. Ilmassa on lefishe. Sä et varmaan sitä näe mä luulen, mutta... En mä näe sitä. Joo. Tää peli ei tykkää sitä, mä otan sen sun koukusta, se jää lakaahan tohon se kala. Joo, siinä lemmikerit. Se on. Lemmikerit. Toisaalta sä varmaan itse vittu itees. Nostaa sen tänne ylös, sä nappasit sen vii pois siitä. Jep. Tää vähän niinku, tää buka on ihan vitu omituisesti. Tää peli ei osaa niinku laskea miten tää pitäis toimia, jos se... Mä otan sen sun sitä koukusta. Tässä nyt leijuu nää molemmat kalat ilmassa. Mä tiedän, onks toi silti optimaali, kun sä peres, niin kalat säikähtää sitä. No älä, anna niitä sä saitse. Mutta ei se silti oo optimaali. Mä vaan siirtää se sun työ. Taas siitä. Keep a fish, hei. No niin, ja siitä taas yksi kala lisää leijuma. No ei sitten kalasteta, perkele. Tekeekö toi juulehätti mitään? Ne päälle suuresti. Hei. Tonttulokki. Onneksi semmonen on tässä pelissä. Joo, mäpä logout.